Hellurei ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä ajattelin, että puhutaan vähän lukemisen trakkaamisesta. Eli mä oon vuosikausia, oikeastaan kohta lähemmäs 20 vuotta seurannut mun lukemista lähinnä netissä olevien näiden tilastopalveluiden kautta. Eli Goodreads on ollut mulla käytössä tosi pitkään ja sitten siihen rinnalle on tullut viimeisimpänä Fable. Ja niissä mä oon tykännyt merkata, mitä kirjaa mä luen, milloinka ja kuinka pitkään. Goodreads on, vaikka se on Amazonin omistama, niin se on ollut mulla käytössä pisimpään, niin sieltä löytyy kaikista helpoiten kaikki kirjat. Niin se on mulla edelleen käytössä, koska mä en jotenkin osaa olla ilman sitä. Mutta mä oon tosiaan tuonut muita siihen rinnalle. Storygraph on mulla jollain tasolla käytössä, ei mitenkään erityisen aktiivisesti tällä hetkellä. Mutta sitten viime aikoina mä oon käyttänyt Fable-nimistä sovellusta. Ja siellä on kiva, kun siellä pystyy näkemään sitten, että kuinka monena päivänä on lukenut. Eli saa tämmöisen niin kuin lukustriikin. Mut nyt sitten jossain vaiheessa sen jälkeen, kun mä aloitin mun kirjatilin Instagramissa, niin mulla tuli semmoinen fiilis, että hei, mä haluaisin saada jotain mustaa valkoisella, jotain fyysistä, mistä sitten pääsee näkemään, että mitä mä oon lukenut ja milloinkakin. Ja tää oli ehkä vähän semmoinen, että mä luotan kuitenkin siihen niin kuin paperiseen paljon enemmän. Ja mä tein bujoa, eli bullet journalia, todella pitkään. Ja sitten jossain vaiheessa se siirtyi siihen, että mä rupesin tälleen bujotyylisesti tekemään lukupäiväkirjaa itselleni. Eli tänään mä esittelen teille tämän mun tämänhetkisen lukupäiväkirjan. Eli katsotaan vähän, mitä tää pitää sisällänsä. Ja laitetaan siihen sitten samalla tämän viimeisimmän luetun kirjan, eli Underwearin Project Hail Maryn tiedot. Eli tää on suomennettu Operaatio Ave Mariana. Niin muutetaan pikkasen kamerakulmaa ja lähdetään sitten katsoa, että miltä näyttää mun lukupäiväkirja. No niin, nyt mä toivon, että tää toimii tää kuvakulma. Mulla ei ole mitään erityisen hyvää tämmöstä telinettä, millä onnistuisi, mutta pienellä kikkailulla sain tän sillä, että voitaisiin ainakin jollain tasolla katsoa, että miltä tää näyttää tää mun lukupäiväkirja. Ja vihkona mulla on tämmönen vihreä pistestipunen Leuchtturm 1917. Tää on oikeastaan mun luottovihko. Ja näitä on kiva, kun näitä saa eri värisinä. Ja tosiaan tässä on semmoiset kermaset pistesivut. Ja tämän kannen mä oon koristellut erilaisilla tarroilla. Mä oon näitä keräillyt, osa on ihan ostettu. Osan mä löysin kirjasomettajien tarrapinoista kirjamessuilla viime syksynä. Ja näistä sitten keräsin itselleni semmoset tähän kanteen, mistä mä tykkään. Ja täällä on takakannessa on toki sitten myös näitä kirja-aiheisia tarroja. Ja nämä on kaikki semmoisia vinyylitarroja, eli niiden pitäisi kestää ihan hyvin tämmöistä pientä kulutusta. Ja nämä on tosta Ottavan Jennifer L. Armentroutin Veriä tukkasarjasta nämä 3. Eli ne on jostain PR-tapahtumasta mukaan napattuja. Mun mielestä niitä saa jostain muualtakin. Ja tosiaan nämä on kaikki on tämmöisiä aika lailla kirja-aiheisia nää näin. Ja varmaan sitten seuraavaa lukupäiväkirjaa varten kerään taas uudet tarrat. Ja katsotaan minkä värinen siitä sitten tulee. Mutta vihreä on mun lempiväri ja tää vihko on nyt sitten myös vihreä. Ja mulla on semmoinen periaate, että mä teen yleensä 2 vuotta lukupäiväkirjaa yhteen tämmöiseen vihkoon. Tässä on sivuja siis yli 200, niin tähän mahtuu 2 vuotta ihan kivasti, koska mä en tee sinne mitään hirveän monimutkaisia juttuja. Mutta katsotaan. Ja ensimmäinen aukeama, mikä mulla täällä on, eli koska mä teen tähän tosiaan 2 vuotta tähän samaan vihkoon, niin mä oon tehnyt tänne alkuun sellaisia aukeamia, jotka palvelee mua ne 2 vuotta. Ja tää ensimmäinen on tämmönen hyllyn lämmittäjäsivu. Tää idea on, mä nappasin yhdeltä kaverilta. Ja tässä on periaatteessa 50 tämmöistä laatikkoa, johon jokaiseen mä oon kirjoittanut sellaisen kirjan, joka mulla on lukematta omassa hyllyssä. Osa on ollut lukematta vuosikausia, osa vähän vähemmän. Ja sitten joka kerta, kun mä oon sen
kirjan sitten lukenut, niin väritän sen laatikon sitten tänne. Ja tällä kertaa mä oon laittanut nämä nyt sitten silleen, että mulla on saman kirjailijan kirjat sitten täällä peräkkäin. Mutta täältä mä oon nyt tänä vuonna lukenut Rebecca Rossin Divine Rivalsin, Patrick Rothfusin The Narrow Road Between Desires ja Rebecca Thornen A Pirate's Life for Tea. Ja aivan varmasti tänne tulee sitten väritettyä myös jotain muutakin tässä näiden parin vuoden aikana. Sitten seuraava aukeama on mun sarjatrackeri, ja tämä aukeama on nimenomaan uusien sarjojen trackeri, eli semmoisia, mitä mä en ole vielä aikaisemmin lukenut. Täältä löytyy Noiturit, ja niistä mulla on muutama lukematta. Tämä sarja on ollut mulla kesken aika pitkään. Täällä on toinen, mitä mä oon aloittanut, on tämä Memoirs of Lady Trent-sarja. Eli jos mietitte, että mikä nämä sarjat on, niin mulla on näistä itse asiassa oma video keskeneräisistä sarjoista. Mä voin linkittää sen ainakin tuonne kuvaukseen. Armentrautin Veri ja tuhka-sarja löytyy täältä näin. Sitten lukemattomina on muun muassa Sarah J. Maassen Crescent City, Brandon Sandersonin Mistborn ja niin edelleen. Eli tänne mä oon sitten listannut näitä näin. Täällä on muun muassa Robin Hoppia löytyy ja Rebecca Thornia ja sitten tuosta itse asiassa puuttuu noin 4, tarvitsee 4 siihen jossain vaiheessa. Ja seuraava aukeama on hyvin samanlainen, mutta tässä on sitten uudelleen luettavat sarjat. Ja näistä mä oon aloittanut Ilkka Auerin Lumet ja Jäänmaa-sarjaa. Siitä on tosiaan ikitalvi vielä lukematta. Ja sitten mä oon tänne listannut sellaisia kirjasarjoja, joita musta olisi kiva uudelleen lukea. Muun muassa Lene Kaberbolin Näkijän kirjat. Sitten täällä on Nälkäpeli. Tosin näistähän mä en ole näitä 2 viimeistä lukenut, mutta mä oon sen alkuperäisen peräisen trilogian oon lukenut, niin sen takia se löytyy täältä uudelleen luettavista. Sitten löytyy Narnian tarinat, Maassin valtakuntasarja ja Throne of Glass, eli lasi, mikä se onkaan. No kuitenkin. Throne of Glass löytyy myös. Ja sitten täällä on pari muuta. Tuskin tuun lukea niitä kaikkia uudelleen, mutta ne on täällä ainakin tälleen vaihtoehtoina. Ja sitä mukaan tosiaan, kun olen ne lukenut, niin merkkaan ne täältä ruksilla luetuiksi. Ja sitten vielä yksi aukeama, mikä mulla täältä ennakkosivuilta löytyy, on mun kirjojen toivellista. Eli tänne mä listaan sellaisia kirjoja, jotka mä voisin haluta omaan hyllyyn. Ja tässä on tosiaan nämä pallurat jätetty avaimeksi sillä ajatuksella, että sitten kun mä saan sen kirjan omaan hyllyyni, niin mä saan myös väritettyä sen täältä näin. Niin pysyy myös mukana, että mitä sitten on ja mitä on vielä saamatta. Tämä on semmoinen, että tämä ei täydenny yleensä ihan hirveästi, koska mä yritän myös pikkasen miettiä, että mitkä on sellaisia kirjoja, mitä mä erityisesti haluaisin. Ja tässä ei sitten myöskään yleensä ole ne uudet julkaisut. Tosin nekin voisi periaatteessa lisätä näihin. Sitten mennään eteenpäin. Eli mennään tänne tämän vuoden sivuille. Tämä aukeama ja tämä teema on pikkasen saanut inspiraatiota Tolkienista. Ja mä oon itse asiassa johonkin tämmöiseen bullet journaliin joskus tehnytkin tämän Hobbit-oven, niin nyt mä sitten vaan tein sen uudestaan tähän näin. Ja täältä ensimmäiseltä sitten aukeamalta tämän otsikkosivun jälkeen mulla on seuraajatrackeri, missä on Kirjagramin ja Kirjatokin seuraajamäärät. Ei mitenkään tavoitteellisesti, vaan ihan vaan mielenkiinnosta katselen, että kuinka nopeasti nämä luvut nousee. Kirjatupe puuttuu tästä nyt kokonaan, koska sen mä oon vasta aloittanut, mutta voi olla, että sitten ensi vuonna tulee Kirjatupe tähän mukaan. Sitten mulla on tässä tosiaan mun tavoitteet tälle lukuvuodelle. Eli mun tavoitteena on lukea se 45 kirjaa ja sitten joka kuukausi lukee 1 fyysinen lukulistan kirja, 1 fyysinen uudelleenluku
koska mä haluan lukea uudelleen kirjoja mun hyllystä, ja sitten yksi ei-kirja, tai käytännössä yksi kirja mun lukuaikapalvelusta, jotta mä voin perustella, että mä maksan sitä lukuaikapalvelua itselleni. Niin ne on ne mun tavoitteet. Olen yrittänyt pitää mahdollisimman yksinkertaisena. Sitten jatkuu tavallaan tavoitteilla. Eli täällä mä oon kerännyt 10 kirjaa tällä vuodelle, jotka mä haluaisin saada luettua. Mulla oli tässä sellainen, että mä en halunnut samasta sarjasta listata tähän useampaa, vaan ne on kaikki pikkasen eri kirjoja tai eri sarjoista. Näistä mä oon toistaiseksi saanut 2 luettua. Eli toivotaan, että syksyllä olisi vähän parempi lykky sen puolesta. Ja sitten tässä vieressä on sitten ihan tämmöinen lukutrackeri, että montako kirjaa on saanut luettua. Ja sitten siinä on tämmöinen värikoodi, että on printtikirjat, e-kirjat ja äänikirjat eri väreillä. Pikkasen siellä huomasin tuossa noin, että mulla toi ruskea puuttuu nyt penaalista. Niin sen takia se tuli pikkusen eri värillä, mutta käytännössä on sama väri kuin toi ruskea. Ja nyt sitten lisätään sinne tämä kirja, eli se on fyysisenä luettu, niin merkataan se täältä vihreällä. Ja Project Hail Mary oli tosiaan mun 30. kirja tällä vuodelle, eli vielä 15 kirjaa lukematta, että päästään lukutavoitteeseen. Mutta toki mä oon lisännyt tänne sitten paljon enemmän näitä laatikoita ihan sillä ajatuksella, että mä tiesin, että lukutavoite tulee varmaan täyteen. No niin, sitten tämän jälkeen on ihan vaan tämmönen logi näistä luetuista kirjoista. Eli täällä on siis ihan vaan kirjailijan nimi ja kirjan nimi. Ja kirjan nimi on yleensä sillä kielellä, millä mä oon sen lukenut. Ja sitten toisella sivulla löytyy sitten, missä muodossa mä oon sen lukenut, onko fyysinen e-kirja, äänikirja, päivämäärät, jos vaan muistan. Ja sitten tää tähtiarvio. Ja tällä mä laitoin kanssa sitten enemmän tilaa kuin ton yhden aukeaman. Ja nyt voidaan sitten tänne lisätä tämä näin. Tää uusin kirja. Näin. Mulla on tässä kynänä tosiaan Pilotin maika, musta Pilotin maika. Tää on ollut tosi kiva kynä ja toimii tosi hyvin tässä näin. Sitten jatketaan eteenpäin. Eli mulla on tämmönen statistiikkasivu. Toki noi Goodreadsit ja muut kerää jonkunnäköistä statistiikkaa, varsinkin sitten Fable ja Storygraph, mutta mä oon tykännyt kerätä itselleni tämmöisen lyhyen setin myös itselleni. Eli täällä ensimmäisessä on luetut kirjat kuukausittain, ja tässä on sitten taas lajiteltu, että montako fyysistä ja äänikirjaa mä oon lukenut, ja sitten omanansa on sitten myös uudelleen luetut. Eli jos täällä on merkintä, niin se voi olla laskettu jo täällä näin, että missä muodossa se on luettu. Ja sitten mä yleensä lasken nämä vielä yhteen tonne loppuun. Eli nyt on toi Project Hail Mary lisätään tänne, niin se on heinäkuun 1. fyysinen kirja. Ja se ei ole uudelleen luku. Sitten mulla on tähtiarvostelut, kuten näkyy. Niin tosiaan annoin tällä kirjalle 5 tähteä ja lisätään se tonne noin. Ja aika paljon se painottuu tänne hyviin arvioihin. Mä oon melko lepsuneissa. Eli en ole mitenkään liian kriittinen. Hyvä kirja on aina hyvä kirja. Ne saa tosi helposti hyviä tähtiarvioita mulla. Sitten mä kerään sitä, että millä kielellä mä oon lukenut. Kuten näkyy, niin ruotsiksi ja ranskaksi en ole lukenut vielä tänä vuonna yhtään kirjaa, mutta ne on laitettu tonne siltä varalta, että jos mä innostun. Mutta enemmän olen lukenut sitten suomeksi kuin englanniksi tänä vuonna. Ja kun jatketaan kielillä, niin täällä löytyy sitten tämmöiset, että onko se luettu alkuperäiskielellä vai onko se käännös. Eli kun otetaan tämä kirja taas, niin mä oon lukenut sen englanniksi. Ja se on ollut alkuperäiskielellä. Noin. Sitten mä oon kerännyt kirjailijan kansallisuutta. Se on yleensä tieto, joka löytyy aika helposti. Ja Anne Ver on tosiaan amerikkalainen. Lisätään se tonne.
suurin osa kirjailijoista, mitä mä luen, on joko amerikkalaisia tai suomalaisia. Muutama britti löytyy ja pari aussikirjailijaa on täällä nyt myös mukana ja yksi japanilainen tänä vuonna. Ja näitä mä lisään tänne sitten sitä mukaan, kun mä luen. Ja viimeinen boksi mulla täällä on sitten tää genre-trackeri, ja tässä taas on enemmän näitä merkintöjä sillä ajatuksella, että jos joku kirja onkin sekä fantasiaa että nuorten kirja, niin se saa merkinnän molempiin. Ja tänne kun lisätään nyt sitten tämä, niin se on itse asiassa ihan uutta genreä. Eli lisätään skifi tänne ja sinne 1. Noin. Eli näin. Lisäilen tänne sitten näitä. Sitten seuraava on tämä Alphabet Challenge, eli aakkoshaaste. Tätä mä en täytä mitenkään tavoitteellisesti, vaan tässä on ajatuksena se, että katon ihan vaan mielenkiinnosta, että kuinka moni näistä täyttyy. Ja tätä mä täytän myös silleen, että onko se kirja luettu suomeksi vai englanniksi, niin se on sitten se versio. Eli kun tämä on tämä englanninkielinen versio tästä kirjasta, niin se menisi tonne P-hen, eikä tonne O-hon, niin kuin Operaatio Ave Maria. Mutta koska se on jo täytetty, niin sitä ei tähän täytetä nyt sitten enää. Sitten seuraava aukeama mulla on täällä tämmönen käytännössä kalenteri. Tänne mä yleensä keräilen niitä mielenkiintoisia kirjauutuksia, mitä tulee missäkin kuussa. Ihan vaan, että on semmoinen nopea referenssi, että mikä mun odottamista kirjoista on tulossa missäkin kuussa. Ja nämä pienet vihreät tähdet on sellaisia, jotka mä oon joko hankkinut itselleni tai jotka mä haluan hankkia itselleni aivan ehdottomasti. Jos mä näistä jonkun muun hankin, niin se on sitten plussaa, mutta täällä on pikkasen yritän niin kuin miettiä, että en ihan kaikkia hankkisi omaan hyllyyn, vaan lukisin ne sitten jotain muuta kautta. Mutta koska mulla on näitä sarjoja on jo omassa hyllyssä, niin ne mä oon tänne nyt ainakin merkinnyt. Sitten mulla on book haul, eli lista niistä kirjoista, mitä mä oon hankkinut tänä vuonna tai saanut jotain kautta. Ja tää on nyt jo tässä vaiheessa vuotta aivan hullun pitkä lista. Ja täällä tosiaan nämä, jotka on määritetty, niin ne on sellaisia, mitkä mä oon näistä kirjoista sitten lukenut. Ja tässä vaiheessa voidaan tää Project Hail Mary täältä merkata luetuksi. Mä oon pyrkinyt näissä sillä tavalla, että nämä on mahdollisimman yksinkertaisia, mahdollisimman helposti täytettäviä, ettei tarvitse ihan hirveästi tehdä töitä näiden eteen tässä vuoden aikana, vaan on tosiaan tosi käytännöllisiä aukeamia. Ja tässä nyt on sitten vielä loppuvuoden kirjahankinnoille on tilaa. Toivottavasti ei tarvitsisi tämän enempää ainakaan. Pikkasen mulla on uhannut aikaisempina vuosina tila loppu kesken. Sitten täältä seuraavalta aukeamalta mulla on sitten vielä arvostelukappaleiden tämmönen sivu. Eli tänne mä kirjaan ne kirjat, mitä mä saan arvosteltavaksi. Siihen tulee kirjan nimi, kustantamo, onko luettu ja onko julkaistu. Ja nyt jos korjataan tuolta, niin toi Untenkruunu on julkaistu. Niin pysyy sitten itsellä mielessä, että hei, mikä mun tilanne niissä on. Ja näiden alkusivujen jälkeen mulla alkaakin sitten kirja-arviot. Ja nämä on sellaisia, että mä kirjoitan, se riippuu vähän, että mikä fiilis on milläkin kertaa ja kuinka paljon tulee kirjoitettavaa. Mutta tänne mä yleensä sitten jokaisesta kirjasta pyrin kirjoittamaan muutaman sanan. Joistain tulee vähän vähemmän, joistain vähän enemmän. Se, mitä mä pyrin tänne laittamaan, on kirjan otsikko ja kustantaja ja vuosi, suomentajan tiedot, ehkä jotain genretietoja tähtiarvion. Ja sitten on jotain näitä lainauksia on näistä kirjoista ja sitten omat kommentit. Ja tämä tosiaan riippuu paljon kirjasta, että kuinka paljon näistä tulee. Jotkut näyttää paljon yksinkertaisemmilta, jotkut näistä aukeamista ja jotkut on sitten saanut vähän enemmän tilaa ja enemmän kuvitusta tai väriä tai jotain muuta. Ja se
riippuu tosi paljon sitten, että mikä fiilis on minkäkin kirjan kohdalla, että mitä näihin laittaa, vai laittaako mitään niin kuin tässä. Ja joihinkin käyttää sitten tosiaan eri tavalla värejä kuin toisiin kirjoihin, ja tässäkin se riippuu tosi paljon siitä sitten, että mitä kyniä mulla on käytettävissä missäkin vaiheessa. Mutta tämä on vaan ihan nyt tämmönen nopea silmäys näihin, että mitä. Ja tosiaan ihan kaikista kirjoista en ole vielä kirjoittanut, niin täällä on sitten tilaa. Sitä mukaan kun niitä arvioita tulee muistiinpanoja itselle kirjoitettua, niin pystyy niitä tänne tekemään. Ja tässähän on tilaa on vielä vaikka kuinka monelle ja aivan varmasti tähän mahtuu sitten vielä toinenkin vuosi. Tässä on vasta sivu 66 tässä auki ja näitä on se 250 sivua, niin tähän tulee mahtumaan hyvin paljon vielä kirjoja lisää. Se mikä tässä vihossa on kauhean kivaa, niin täältä löytyy tasku. Mulla on täällä muun muassa tarroja ja jotain muuta, mitä tänne pystyy sitten niin kuin laittamaan. Tässä on nämä kirjanmerkit, niin pysyy myös muistissa, että millä sivulla ollaan menossa. Ja tämä toinen on täällä alkupäässä tosiaan, että pääsee nopeasti täyttämään alusta asti. Ja musta on ollut kiva kehitellä tähän tämmönen teema, joka on mulle mieluinen, toisaalta hyvin yksinkertainen ja jolla ei menisi ihan hirveästi niin kuin aikaa toteutukseen. Ja tosi moni näistä aukeamista on sellaisia sitten, että mä oon tosiaan tehnyt tämmöisiä samanlaisia aukeamia jo pidemmän aikaa, niin ne on sitten vaan helppo miettiä, että mihin järjestykseen ne tulee. Ja tehdä sitten sen mukaan. Eli tämmönen on mun tää lukupäiväkirja tällä hetkellä. Niin. Eipä mulla oikeastaan sen enempää tästä ole sanottavaa. Laittakaa toki kysymyksiä, mikäli sellaisia teillä on. Uutta lukuvuotta tullaan tekemään tänne bujoon tai mun lukubujoon nyt sitten tässä jossain vaiheessa syksyn aikana. Katsotaan missä vaiheessa todennäköisesti lähempänä joulua. Niin voidaan viimeistään siinä vaiheessa varmaan palata asiaan. Mutta sillä välin voitte jättää taas kommentteihin teidän kysymykset ja muut. Ja muistakaa myös laittaa kanava seurantaan, niin näette sitten, että miten tämä lukupäiväkirja täydentyy tästä eteenpäin. Ja eipä mulla muuta. Hauskaa kesänjatkoa ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!